Hei kaikki, tänään puhutaan tosi tärkeästä aiheesta, etenkin teille rippikoululaisille ehtoollisesta. Ootteko koskaan miettinyt, että mitä se oikein on, mistä se tulee ja miksi sillä on väliä tänä päivänä? Puretaanpa asiaa ensinnäkin, mitä ehtoollinen on. Yksinkertaisesti sanottuna se on kristillinen rituaali, jossa syödään leipää ja juodaan viiniä Jeesuksen viimeisen ehtoollisen muistoksi. Sitä kutsutaan myös ehtoolliseksi, Herran ehtoolliseksi tai messuksi, riippuen siitä, mihin kirkkoon kuulutte. Mistä tämä perinne sitten on lähtöisin? Se juontaa juurensa itse Jeesukseen. Viimeisellä ehtoollisella hän jakoi leivän ja viinin opetuslastensa kanssa ja sanoi, tämä on minun kroppani, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistokseni. Siitä ehtoollinen on lähtöisin. Se on tapa muistaa ja kunnioittaa Jeesuksen uhria. Entäs sitten se hengellinen merkitys? Ehtoollinen ei ole mikään välipalatauko kirkossa. Se on voimakas yhtenäisyyden ja anteeksiannon symboli. Kun otamme ehtoollista, muistamme, että Jeesus kuoli syntiemme tähden ja että me kaikki olemme osa samaa isoa kristillistä perhettä. Se on hetki pysähtyä, rukoilla ja olla yhteydessä Jumalaan. Mutta entäs nykyään? Miksi sinun pitäisi välittää? No, ehtoollinen muistuttaa siitä, että usko ei ole vain vanhoja tarinoita, se on niiden arvojen elämistä joka päivä. Kun osallistut ehtoolliseen, sä sanot, olen osa tätä yhteisöä ja uskon rakkauteen, anteeksiantoon ja yhtenäisyyteen. Se on tapa ladata henkisiä akkuja ja tuntea yhteyttä johonkin itseäsi suurempaan. Siinä se. Ehtoollinen on merkityksellinen perinne, jolla on syvät juuret ja paljon hengellistä merkitystä. Ensi kerralla kirkossa tiedät tarkalleen, miksi se on niin tärkeää. Kiitos katsomisesta ja laittakaa kysymyksiä kommentteihin. Nähdään taas.